vissiin kuolen, jos mä näkyy kaikki. Majumis, help! Armei. Voi vittu. Menin tänne radalle. Mäkin menin radalle. Missä se visaa? Löytyy. Nyt mä kapan. Voit tulla kiltiin. Hei, apua, help! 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 Mitä? Auto katolla. Help! Help me! I have problem. Mä jaksan aina auttaa, et sä tuut tänne, niin mä lähden menemään. Älä! Mut kun mä auto on vittu jumissa. Help! Ikset. Shut up, mei. Kiitos. Täytyy katsoa nyt näin näyttävä sanat. Ajetaas nyt tonne vitun kuottelemästä, vaan saadaanko se visa sieltä? Ottaa toi visa vittuun tuolta. Koetais tämmöstä, paro visa. Thanks. Working as planned. Tää oli hyvä. Tämä auto on vaan kyljellä täällä. No, me pitää mennä kiertää. Me pitää mennä nyt Markokaan, moi moi. Kiertää jostain ulos täältä, päästään. Täältä ei pääsekö se kiertää? Mä pääsin jo. Mitä vittu? Meppä visa pois alta. Häh? Meppä pois alta. Joo. Voi vittu, Atte. Tulit eteen. No, tää suorittaa. Ei toi oo oikee tapa kääntää, se on enemmän väärinpäin. Oh vittu, tää on ympyri. Se on edelleen kyljellään. Mitä?